Ihan uskomaton ottelu! Hei, eikö ole ihan mahtavaa, eikö? Onko? Nuo on surkimuksia. Ihan säälittävää. Nuo kaikki on vellihousuja. Jatka vaan, Pegasus! Nuo pellet on aloittelijoita. Kuunnelkaa. Me jyrätään noi tyypit. Me voitetaan ne ja päästään vihdoin pois täältä. Joo! Aivan! Mahtavaa! Hei, kamut! Kenta! Kenji? Toivoinkin löytäväni teidät kaikki täältä. Onnittelut A-lohkon voitosta. Joo, kiitti Kenta! Niin, mutta mitä sä oikein teet täällä? No tulin tietenkin kannustamaan teitä. Mitä? Tulit maapallon toiselle puolelle asti! Tietenkin! Siis onhan kyse finaaliturnauksesta. Mä haluan nähdä omin silmin, kun voitatte. Ihan uskomaton ottelu! Hävettilää sai! Haiskumin rusoon! Toivoinkin löytäväni teidät kaikki täältä. Garcia pääsee esittelemään taistelun Galaxille. Ottelu käydään Brasiliassa Rio de Janeiron päästadionilla. Pelipäivä on jo melkein käsillä. Tyyppi taitaa kannustaa vihollisjoukkuetta. No me ollaan vastustajan kotikaupungissa. Joo, mutta te kai olette jo tottuneet siihen. Olet oikeassa. Mikä tämä finaaliturnaus sitä paitsi on olevinaan? Mehän näytettiin jo taitomme voittamalla A-lohko. Nyt meidän pitäisi vain kohdata B-lohkon voittaja, päihittää ne ja viedä mestaruuspysti kotiin. Niin, miksi meidän muka pitää otella B-lohkon kakkosta Brasiliaa vastaan? Epistä! Niin tämä systeemi toimii. Älkää vinkuko. B-lohkon voittajan USA:n pitää myös otella Excaliburia vastaan. Excalibur on kyllä tosi vahva. Jos ne voittaa, me joudutaan ehkä kohtaamaan Julian ja sen joukkue uudestaan. Amerikan joukkue voitti turnauksen B-lohkon, joten niillä on myös varmasti tosi vahva joukkue. Meidän pitää keskittyä seuraavien vastustajien lyömiseen. Brasilian edustusjoukkueen nimi on Garcia. Me ei olla nähty niiden pelaavan. Harmi, kyllä me ollaan vaan keskitytty päihittämään A-lohkon vastustajat, joten me ei tiedetä mitään B-lohkon playdaajista. Meidän pitää ottaa selvää niistä ennen matsia. No älä nyt sitä murehdi. Me voidaan ihan hyvin unohtaa kisat vähäksi aikaa ja ottaa relasti. Mulle käy! Selvä! Voidaan kilpaa! Jee!